tuntuu, että mä rakastun tähän seinään. Ja tähän toiseen. Tää näyttää ihanalta. Jos kuuluu rysäys, niin mä lentäisin sit alas täältä. This is bad. No niin, ja se on lattia. Ei mennyt kuin 7 minuuttia. Ja kädet aivan vetelänä, koska mä pidin niitä koko ajan ylhäällä. Sisustus puuttuu, mutta tervetuloa studioon. No niin, mä lähden. Moikka. Aletko lähteä töihin? Lähden. Okei. Ja kokeillaan, että antaako ne mulle 3. rokotteen, kun mä tosiaan oon nuhassa ja mulla on äänikähänä. Mä en oo muuten mitenkään kipeä, mutta you never know. Mä oon ottanut testin ja se oli negatiivinen, eli tämä on vain jotain nuhaa. Tosi nyt Aarollakin on nuha, että... Nyt on 3. saatu. Ja kotiin tekemään ruokaa. Jos tästä tulee yhtä kaamea olo kuin siitä tokasta, niin olen varautunut ja ruokaa on sitten valmiina. Tuomas soitti mulle äsken. Onko sun 2 muistikorttia tarkoituksella roskiksessa? Anteeksi, mitä? Muistikortit roskiksessa? Ei todellakaan. Mä olin näköjään samalla, kun mä olin ottanut mun työpöydältä papereita, niin siellä välissä oli ilmeisesti ollutkin muistikortti. Tai 2 muistikorttia, mitkä oli lentänyt roskikseen sitten siinä samalla. Luojan kiitos, Tuomas huomasi. Sitten sä olet, miten sä voit olla huomaamatta niinku tollaista asiaa. No. Miten mä voin unohtaa avaimet ja puhelimen kotiin molemmat samaan aikaan? Niin. Tämäkin on käynyt mulle. Tämä vlogi on tehty yhteistyössä Nico Fonin kanssa. Heillä on Suomen laajin ja edullisin valikoima nikotiinipusseja. Ja Tuomas on ollut tällä hetkellä nyt viikon ilman tupakkaa, mistä mä oon tosi kiitollinen. Meillä ei osu haisulia enää, koska tupakointit totta kai saa sut haisemaan. Saa, no okei, kahvikin saa hampaat kellertää, mutta tupakkakin värjää hampaita. Ja se on muutenkin vähän semmonen asia, mistä ei kovin paljon puhuta. Mutta tämän avulla, tai näiden avulla, Tuomas on pystynyt olemaan viikon ilman ja sanoi, ettei tee edes mieli röökiä. Ja Tuomas näytti mulle sen lempimaun. Tää on Wild Berries. Eli kiitos Nico Fun. Mä linkkaan nettisivut tuohon alas, voitte käydä katsomassa, jos harkitsette tupakan polun lopettamista. Suosittelen erittäin suuresti sitä kaikille. Ja mennään nyt itse vlogiin. Ai kun sinä hienosti kävelet itse. Taitavasti. No ei me päästä vielä sitäkään ovesta. Oho. Haluatko apua? Ai, ei saa auttaa. Ei saa auttaa niin. Mulla on aivan vetämätön olo. Siis täsmälleen sama olo, mikä tuli silloin tokasta rokotteesta. Mutta silti leivattiin lasten kanssa. Lopputulos tämä. Sain just lapset nukkumaan. Toi kello ei tippaakaan oikeassa. Siinä ei olisi pattereet sisässä. Siivosin vähän tiskipöytää. Vielä vähän lisää jäljellä. Ja siis kaikkein pahin. Päivän alussa meidän 60-litranen pyykkikori oli täysin tyhjä.
Nyt se on aivan täynnä.